tätä perta, kun Matti Backmanin paritta. Ensimmäisenä tuo Mienpää ohjelma. Kuusaan radio Mielen päällä. Tämä on Kuusaan radio ja Mielen päällä ja jatkamme aluevaaleista. Kuinka pitkään kestää aluevaltuustokausi? Aluevaltuusto mettää 4 vuotta. Tuntuu siltä, että koko ajan on jotkut vaalit. EU-vaalit, presidentinvaalit, kunnallisvaalit, aluevaalit, eduskuntavaalit. Riittääköhän ihmisillä mielenkiinto näihin kaikkiin? Jaa, minusta vähän tuntuu, että kansalla ei riitä kiinnostusta niin paljon, että äänestäisi jokaisessa. Yritetään saada ehdokkaita mahdollisimman enemmän. Nyt saatiin kiinni sellainen ehdokas, joka tuli vaalikonetuloksesta 3. Hei, tämä Mariana täällä Kuusaan radiosta. No hei! Hei! Saako haastatella? Ehdottomasti. Kuka olet? Olen Marita Sundström ja aluevaaliehdokas. Mä oon myös 4 lapsen äiti ja työskentelen sosiaalialalla. Olen myös Kouvolan kaupungin varavaltuutettu ja Kouvolan teatterin hallituksen jäsen ja teknisen lautakunnan lupajaoksen jäsen. Mä oon perussuomalaisten valtuustoryhmän sihteeri ja vanhempainyhdistyksen puheenjohtaja. Miksi lähdit aluevaaleihin? Mä lähdin aluevaaleihin sen takia, kun mä haluan vaikuttaa niihin asioihin ja palveluiden säilymiseen, että meillä pysyy ne palvelut, mitä me tarvitaan kaikki. Kun aluevaltuusto tulee, jääkö kunnan valtuusto pois? Ei jää. Et aluevaltuusto päättää näistä sosiaali- ja terveyspalvelusta ja pelastustoiminnasta ja kaupunginvaltuusto sitten näistä Kouvolan kaupungin asioista. Montako ihmistä valitaan aluevaltuustoon? 59 ihmistä valitaan sinne aluevaltuustoon päättää niistä asioista. Mistä asioista aluevaltuustosta päätetään? Aluevaltuustossa päätetään näistä sosiaali- ja terveyspalveluista ja pelastuslaitoksen toiminnasta. Se liittyy tähän sosiaali- ja terveyspalveluiden uudistukseen, jossa palveluiden järjestäminen, sen vastuu siirtyy kunnilta hyvinvointialueille. Mitä odotat aluevaaleista? No, mä haluan, että ihmiset äänestäis aluevaaleissa just niitä ihmisiä, kenet ne haluaisi päättää niiden asioista ja näiden palveluiden järjestämisestä ja tuottamisesta. Miksi sinua kannattaa äänestää? No koska mä itse haluan ylläpitää niitä palveluita. Mä haluan yhteistyössä tehdä sen muiden niiden valtuutettujen kanssa ja pohtia yhdessä niihin ratkaisuja, että miten me saadaan ne palvelut säilymään tehtyä niistä vielä paremmat meille kaikille. Mitä mieltä olet vaalikoneesta? Mun mielestä vaalikoneet on tosi hyvät, mutta välillä siellä on vähän hassuja kysymyksiä, mitä ei välttämättä ihan ymmärrä, eikä ne millään lailla aina liity just niihin meneillä olevaan vaaleihin. Mutta periaatteessa ne on kyllä tosi hyvät, koska sitten me ihmiset löydetään sieltä meille se oma ehdokas. Juotko paljon kahvia? En itse asiassa. Mä juon aika vähän kahvia. Mä oon enemmänkin semmonen teen juoja. Ja kiitos haastattelusta. Kiitos kun haastattelit. Mahtavaa vuotta. Samoin. Hei hei. Hei hei. Saa pian suon heittää sukset. Tässä kuullaan päättäjää. Kohta nousee selsiukset, maailma kylmää säättäjää. Mitä tulee tähän palloon, on kai sillä hintakin. Rakosta nousee neste kalloon, kuin Atlantin pintakin. Pian yhdessä elämme alla veneen, yllämme maailman haalenneen. Täällä itä vain levä, täällä käsi on evä, jäi kiinni katiskaan.
pian saattaa ihmistä kaduttaa. Pian jääniltä talot ja kaduttaa. Kohta pohjassa vetten kiittelen etten elä enää päällä maan. Aallot yltävät jo polviin, ne kai jäätikköä on. Huolet hukuttaa voin olviin, kuohut peittää aulangon. Ei siitä kukaan taida piittaa, mitä hukkuu, mitä jää. Sovittelen tuskan viittaa, sitä veden pitävää. Näin yhdessä elämme alla veen, näin yllämme maailman haalenne. Täällä itä vain levä, täällä käsi on evä, jäi kiinni katiskaan. Pian ihmistä saattaa kaduttaa, niiltä jääneitä talot ja kaduttaa. Täällä pohjassa vetten kiittelen etten elä enää päällä maan. Täällä itä vain levä, täällä käsi on evä, jäi kiinni katiskaan. Pian ihmistä saattaa kaduttaa, niiltä jääneitä talot ja kaduttaa. Täällä pohjassa vetten kiittelen etten elä enää päällä maan. Miten kuulosi tämä haastattelu? Vaikutti mukavalta henkilöltä. Monessa tuntuu olevan mukana, aika aktiivisen oloinen. Onko ne kuinka mukavia ne asiat, mitä ne sit päättää, jos on mukava haastateltava? Niin ne ihmiset siellä tosiaan voi olla mukavia, mutta ne asiat on kaikkia muuta kuin mukavia. Joutuu antamaan kasvot todella ikäville päätöksille. J.P., onko sinulla jäänyt joku ehdokas mieleen? On jäänyt sellainen ehdokas, joka antaa lumipesuja itselleen. Missä sä sen asian olet nähnyt? Facebookissa. Huhtalan Juha. Soitetaan sille. Juha puhelimessa. Marianta, hei. Saako haastatella sinua? Kyllä. Kuka olet? Juha Huhtala. Miksi lähdit aluevaaleihin? No, minä haluan tuoda omia ajatuksia siihen, että miten hyvinvointipalvelut pitäisi Kymenlaaksossa toteuttaa. Kun aluevaltuusto tulee, jääkö kunnan valtuusto pois? Ei, kyllä minä jatkan kaupunginvaltuustossa ja sitten myöskin siellä aluevaltuustossa. Ne on sellaisia, mitkä pystyy kyllä yhteensovittamaan. Miksi annat itsellesi lumipesuja? No, se on tavallaan semmoinen tapa ehkä herättää huomiota. Eli me on nostanut epäkohtia esille näissä videoissa ja tavallaan monesti kun joku asia menee huonosti, niin sitten annetaan lumipesut. Tai ainakin silloin kun meillä oli lapsi, niin sitten annettiin lumipesuja. Ja nyt mä ajattelin, että meillä on itselleni ne lumipesut, koska mä huomaan, että asiat ei ole niin hyvin kuin mä toivoisin. Se on vähän sellaista herättelyä tavallaan se lumipesujen antaminen. Mistä asioissa alueen valtuustossa päätetään? No siellä päätetään meidän kaikista sosiaali- ja terveyspalveluista sekä sitten pelastustoimesta, eli palolaitokset ja palokunnat ja kaikki tällaiset asiat kuuluu siihen. Mutta varmaan se tärkein on, että on sosiaalipalvelut ja sitten terveyspalvelut. Eli meidän lääkärit ja sairaanhoitajat ja hammaslääkärit ja kaikki, mitä ihmiset käyttää, niin se on se tärkein, mitä siellä hoidetaan. Mitä odotat aluevaaleista? No, kyllä minä tietysti odotan, että ne menisivät omalta osalta hyvin, että pääsisin läpi. Ja sitten toivoisin, että meidän puolueelta pääsisi myös muita pääsisi läpi. Ja toivon, että ihmiset aktiivisesti äänestäisivät, koska nämä on tärkeät vaalit. Vaikka nyt onkin vähän ennakoitu matalaa äänestysprosenttia, niin toivoisin, että ihmiset kuitenkin äänestäisivät, koska nämä on niin tärkeitä asioita, joista nyt äänestetään. Miksi sinun kannattaa äänestää?
No varmaan sen takia, että mulla on vähän ehkä erilaisia näkemyksiä kuin ehkä valtaväestöllä. Eli mun mielestä tämä koko alueuudistus on umpisurkea. Ja mun mielestä sille pitäisi tehdä paljon parannusliikkeitä. Ja jos haluaa sitä toimintaa kehittää niin kuin parempaan suuntaan, niin tarvitaan henkilöitä, joilla on ehdotuksia, että miten niitä asioita pitäisi hoitaa, jos todetaan, että tämä nykyinen malli on kallis ja tämä itse asiassa paranna yhtään mitään ihmisten asioita, vaan lisää vaan byrokratiaa ja lisää kustannuksia. Eli tavallaan, jos haluaa kehittää toimintaa tai näkee, että toiminta pitää kehittää sellaiseen suuntaan, joka on jotain muuta kuin ehkä tämä nykyisen hallituksen tekemä malli, niin sitten se ääni kannattaa antaa minulle. Mitä mieltä olet vaalikoneesta? Vaalikoneet on ihan hyviä apuvälineitä ihmisille, kun ne etsii sitä ehdokasta. Sieltä näkee vähän niitä kantoja, että mitä mieltä ehdokkaat asioista on. Se, mikä siinä mun mielestä on vähän huono puoli, on se, että asiat esitetään siellä monesti hiukan mustavalkoisesti. Eli monesti tämmöiset vaikeat asiat ei ole mustavalkoisia, eli ei ole tämmöisiä kyllä-ei-asioita, kun puhutaan vaikka jostakin terveydenhoitopalvelun järjestämisestä. Niin sen takia se ehkä saattaa antaa vähän suppean kuvan sen ehdokkaan ajan. Se vaalikone, mutta on se kuitenkin ihan perusteltu, että niitä on. Juotko jo kahvia? Kyllä, juon. Ja kiitos haastattelusta. Kiitos haastattelusta sinulle myös paljon. Se oli oikein hyvä haastattelu ja mä pidin siitä, kun laitetaan lapsen lumipesuun ja se olikin kiinnostava. Kiitos. Mutta hei, lopetetaanko tähän tämä vaaliohjelma ja lähdetään pilkille Tilliripan kanssa? No lähdetään. Kairaan kohta jäähän pure. Veden alla kaikki sure. Mulla on reikä aina varmaa. Haulella on kalan karmaa. Se varma saalis on. Kohta kala, kohta loon. Niin kauan kuin jaksan kairaa. Niin kauan kuin jaksan saali. Jaksan odottaa. Kohta alkaa jalat jäätyy, kärpäsen toukat tulta hyytyy. Perse on jo aika kankee, kivisippu kohta lankee. Kohta pakissa se on. Jaksan kairaa, niin kauan kuin jaksan saalistaa, niin kauan kuin jaksan odottaa. We'll be right back.
Kuusan radio mielen päällä. Siinä oli puhetta vaaleista. Aluevaalien ennakkoäänestys on nyt käynyt ja varten vaalipäivän 23. tammikuuta eikä enti viikon tunnuntaina. En ole pari ehdokasta haastattelusta. Yksi antoi niistä lumipesutkin näet. Haastattelutta oli liike nytittää Juha Uhtala ja perutuomalaitittaa Karita Tundröm. Se olisi hyvä, että käytäisi kaikilta puolueelta ne ehdokkaat läpi. Otetaan ehdokin Vasemmistoliitolta joku. Vasemmistoliiton Erdal Aslan. Hannele tässä Kuusaan radiosta. Kuka olet? Minä olen Erdal Aslan, 53-vuotias. Minä olen kotoisin Turkista ja minä olen kurdi, 32 vuotta Suomessa asunut. Olen työskentellyt erilaisissa työsuhteissa ja olen ollut vartijana yli 15 vuotta. Ja sen jälkeen kotiin sairaanhoidolliset hoitajaksi. Minä olen ryhtynyt 2012 lähihoitajana ja valmistuin 2014. Ja sitten lähtien olen tehnyt kotihoidosta erilaisia töitä ja olen kiertävä hoitaja. Olen kiertänyt ympäri Kymenlaakson alueelta. Kotka, Karhula, Hamina, Jaala, Kuusankoski, Ilimäki, Sipola, Kaipiainen, ympäri Koulan alueeltakin. Olen kiertänyt ja hoitanut ihmisiä. Ja työskentelen edelleen Kymsoten alaisena. Miksi lähdit ehdokkaaksi? Haluaisin vaikuttaa asioihin. Olen asunut Suomessa 32 vuotta. Hyvinvointivaltiosta on tullut huonovointivaltio. Joka toinen nuori kärsi masennuksista, yksinäisyyttä ja syrjäystä. Ja monet ihmiset on köyhyyden alarajassa. Ja olen seurannut suomalaispolitiikkoja, kuinka huono asioita ne on hoitanut. Ajattelin, että minä lähden politiikkoon ja tuon asiat esille. Mistä asioista aluevaltuustossa päätetään? Se aluevaltuusto päätetään nyt se, kun valtiot ja nämä muut ei pystynyt terveys, sosiaali ja hyvinvointi asioille päätettävä tämä valtuusto. Mitä odotat aluevaaleilta? Jos rehellisesti puhutaan, että jos nämä edustajat ei vaihtu, ei uusi kasvu ja ei tule siihen aluevaaleihin, me en usko, että asiat muuttuu. Sen takia, että eduskunnassa istuvat, sitten että valtuustossa istuvat, hamua lisää paikkoja, että jos ne pääsee sitä aluevaaleihin saman hommi, me en usko, että mitä muuttuu. Mitä asioita haluat tuoda esille vaaleissa? Vaaleissa haluan tuoda esille, että tämä terveyden palveluiden saaminen jokaisen suomalaisen on saatava asianmukaisesti palvelua. Eli nämä asioihin minä haluan vaihtaa. Miksi sinua kannattaa äänestää? Miksi minua kannattaa äänestää? Koska minä olen rehellinen, puhun suoraan, tuon asiat esille ja kehittää. En haasta riida, en moitti. Asioita pitää keskustella ja kehitellä kansan puolesta. Mitä mieltä olet vaalikoneista? Vaalikoneet on hyvä asia, että ne ehdokkaat pystyvät tuottamaan omaa ajatukset esille, kysymykset pystyvät vastaamaan kysymykseen, mutta en tiedä, kuinka rehellisesti ehdokkaat vastata vaalikoneen kysymyksiä. Sitten se on toinen juttu. Juotko paljon kahvia? Itse asiassa lopetin kahvin juota närästä. Kiitos haastattelusta. Ei mitään. Mukava päivä jatko. Oli ihan hyvä haastattelu. Sehän on asunut jo 30 vuotta Suomessa. Vaikuttiko se mitenkään turkkilaiselta? En ole turkitta kototin. Miltä sä vaikutti noin ehdokkaana? Hyvältä hän vaikutti. Ainakin jos on tuolla kotihoidossa työskennellyt, niin tietää todella paljon tästä Kymsoten nykytilanteesta. No sehän on ihan hyvä juttu, että tietää paljon Kymsotesta. Katsotaan sitten hyvinvointialueen tuo ja katsotaan sitten, mitä sitten tulee. Mennäpä uuden vuoden tunnemiin takaitin. Thank you.
Upea näkyvä. Kaunista. Ne ois kyllä tarpeen, joo. Missäs ne isot? Ne varmaan tuohon lopussa varmaan. Noissa autovaa kaikki ne 222. Hä? Toivottavasti parempi vuosi. Hei, täällä Mariana taas. Ja Virtsu, hei. Hei, uuden brunsinlaungaa. Ja... Toivotamme. Toivotamme kaikki ne. Hyvää uutta vuotta. On niissä uutta vuotta kaikki ne maailmalle. Ja nauttikaa ihan niissä uuden vuoden päivästä ja... Ja ihanista herkusta. Joo. Oikein mukavaa aamulle uudelle vuodelle 2022. Moi, heippa langaa. Onnellista uudelle vuodelle. Katsotaas mitä Toika on lähettänyt. Joo, joo, mikä menikki? Tervetuloa! Nyt lähtee O, Y, K ja Y, K, K, yeah! Joo, joo, mikä menikki? Tervetuloa! Nyt lähtee O, Y, K ja Y, K, K, yeah! Se on aika mukaan, kun Miika oli siinä puhumassa. Ihan hyvä video on. Meidän toimitukken Erkka ja Jari kirjoittivat yhden elokuvan. Elokuva tulee tässä. Terve tättä Arto Porvari. Mitä Nyman vastaava? No siinä ei kaikki tekemät ja siinä olivat asiat. Oliks täällä se Nyman vastaava? Tällähän mien. Mulla olisi kysyttävää koronasta. No, se on se Keijo korona. Oletko kuullut koronasta? No, olen kuullut Keijo koronasta. Kuinka paljon vielä on koronaa? Koronaa... Sitä on miten paljon koronaa vielä, että ei ole hillittänyt koronaa ainakaan vielä. Mitä se keijokorona oikein on? Sitä on Suomessa ja myöskin jossain toisessa maissa liikkeellä. On. Kyllä. Pitääkö meidän tehdä jotain koronaan liittyen? Että ottaa vain rauhallisesti ja sitten ei mieti sitä sairautta.
Niin. Kiitos paljon, Nyyma Vattaava. Ole hyvä vai. Sateen kaari päivällä, lapsuuden muistoja, mukava mummola, kuorma-autoja. Sateen kaari päivällä, lapsuuden muistoja, mukava mummola, kuorma-autoja. Siinä oli Keijo Korona ja Nyyman Vattaava. Sitten tulee kahvitauko-ohjelma. Sumpitauko? Ei kun kahvitauko. Tämä on Kuutarallin kahvitauko ja minä olen Matti Backman. Äänen kuuta aluevaalin ennakkoäänetykkiteen. Nyt on alkanut ennakkoäänetyt, joka kettää 12. tammikuuhun atti, eli ensi viikon tiittai. Ja vartoi vaalipäivä on 23. päivä tammikuuta, eikä tunnuntai, ensi viikon tunnuntaina. Ja ennakkoäänetyt paljon väliä, mutta vartoi vaalipäivä äänetään iinä paikka, mikä ei ole merkitty vaalikirjeeteen. Tänään Kuusaradion toimitus lähtee ennakkoäänestykseen. Osa toimituksista äänestää nyt, minä en. Etkö minä äänestää ollenkaan? Äänestää koton. Voiko kotonakin äänestää? Kyllä ne tulee sinne ja loppuviikosta ne tulee sinne. Joo, erilaisten rajoitteiden vuoksi voi saada tiettyjä helpotuksia. Ketkä ei pääse sinne paikan päälle, ne tulee kohti. Minä ainakin äänettään. Ja me mennään äänettämään Kuutarokken kirjattoa. Ennakkoäänestyspaikkoja on muiden muassa Kuusankoskitalo. Kuukaa kun me rakennetaan omaa tuntaa ahmotetaan. Töissä käydä kannattaa, sieltä paikkaa saa. Karkia ja linsaa, ei saa ilman rahaa. Mikä Jaanu Mikkon numero on? Jaanu Mikko, se löytyy täältä perussuomalaisten
täältä. Täältä katsotaan puolue ensin, sitten mennään aakkosjärjestyksessä J, niin kuin Jaanu löytyy tuolta 129. Eli täältä voi äänestyspaikoilta vielä tehdä viime hetken tarkistuksia, että mikä se olikaan se oma ehdokas. Ennakkoäänestys alkaa täällä 10:00 ja innokkaimmat oli jo 9:00 täällä jonottamassa. Nyt on ääni annettu. Toivottavasti ehdokas pääsee. Äänestys oli ihan kiva ja oli semmoinen hyvä kokemus, että äänettiin sitä henkilöä. Täällähän on tuttuja taikayksiköstä. Oletteko tekin äänestämässä? Kyllä. Ihan mahtavaa. Äänestäminen kannattaa. Käy sinäkin. Sumpitauko? Ei kun kahvitauko. Median porukka kävi äänestämässä. Se on aika mukava asia, että porukka kävi nykyisin äänestämässä. Ootko sinä, Jari, äänestänyt? Oi, justiinsa eilen. Niin teillä kävi asumisyksikössä ihan sellainen henkilö, jonka kanssa pystyitte äänestämään. No kävin, oli yksi nainen ja kaksi miestä. Hieno juttu, että mahdollistetaan toi. Joo, kyllä. Äänestäkää ihmiset, äänestäkää. Viime viikollahan haastateltiin sitä Sami Sireni. Aina te haastattu vielä tähän. Sami Sireni. Hei, täällä on Ilona Kuusaa radiosta. No moikka. Kuka olet? Minä olen Sami Sireni. Olen 44-vuotias ja olen isä. Olen järjestelmäasentaja ja lukkoseppä, eli rakentelen lukkoja työkseni ja muita tietokonejuttuja teen. Sitten mä oon vielä noin niin kuin järjestöpuolella, niin olen vammaisneuvoston jäsen, olen Kouvolan seudun kehitysvammaisten tuki ry:n sihteeri ja olen lisäksi Kymen seudun kehitysvammaisten tukipiirin varapuheenjohtaja. Siinä noin niin kuin pääpiirteitä. Miksi lähdit aluevaaleihin? No, päällimmäinen syy on se, että mä haluan pitää sellaisten henkilöiden puolta, ketkä ei itse pääse vaikuttamaan omiin asioihin. Että haluan yrittää vaikuttaa siihen, että pienempiä ja heikompia ei unohdeta. Kun aluevaltuusto tulee, niin jääkö kunnan valtuusto pois? Ei jää. Eli tämä nykyinen kunnanvaltuuston tehtävät jaetaan vain kahdelle eri valtuustolle. Montako ihmistä valitaan aluevaltuustoon? Kymen hyvinvointialueella on 59 valtuutettua. Mistä asioista aluevaltuustossa päätetään? Mitä odotat aluevaaleilta? No, siellä päätetään sosiaali- ja terveyspalvelujen tai terveydenhuollon sekä pelastustoimen kaikesta toiminnasta. Eli miten se järjestetään ja minkälaisilla periaatteilla ja sitten, että minkälaisella rahoituksella se toimii. Ja vaaleilta odotan sitä, että ihmiset äänestäisi mahdollisimman paljon hyviä tyyppejä sinne aluevaltuustoon. Miksi sinua kannattaisi äänestää? Koska mä oon just hyvä tyyppi ja mä en halua heikentää palveluja millään lailla ja haluan löytää niin kun keinoja, että miten ne järjestetään ne palvelut, vaikka rahaa olisikin vähemmän. Mitä mieltä olet vaalikoneista? Vaalikoneet on hyvä siinä mielessä, että pystyy löytämään itselleen sopivan ehdokkaan muutamilla kysymyksillä. Se on hyvä. Juotko paljon kahvia? Mä juon enemmän kuin lääkärin mielestä olisi hyvä, mutta oon pyrkinyt vähän vähentää kahvin juontia. Vanhemmaksi kun tulee, niin kahvi pitää liikaa hereillä, mutta kyllä juon. Kiitos haastattelusta. Kiitos teille ja hyvää uutta vuotta. Siinä oli Sami Siren SDP. Jäi monta puhetta haastattelematta. Katsotaan mitä syötäis välillä. Hei, täällä on Mariana ja Mirksu. Ja mitä täällä syötään ohjelmassa?
Tänään tehdään ohipeumisosan laatikkoa. Ja siihen tarvitaan vehnäjauhoa, valkosipulia, suolaa, sipulia, pinattia, kiljohta ja kiljohjauhen lihaa, voita, ruokakermaa ja maittoa. Näette sitä pienen osion, miten se ruoka tehdään. Mä olin määrässä. Otetaanko nää ensin kiehoa ja sitten muussataan. Peunat on kiehunut ja nyt muussataan tää peunat muusiksi. Ja laitetaan toi lämmin maito tänne muusin teksikaa. Ja sitten ne sekaisin vaivataan. Ja sitten laitetaan sinne rasvaa ja suolaa. Ja sinne tuo oikein hyvä perinteinen perunamuusi. Sitten laitetaan vähän suolaa sinne. Vähän sinne suolaa ja sitten kotitaan se. Ja sitten laitetaan sinne vähän rasvaa. Tästä looraa. Kasvaa. Siinä voi laittaa voitakin, mutta mä ajattelin laittaa kevyt rasvaa, että se ei ole niin rasvasta kuin se voi. Ja sitten se rasva se kutetaan tänne muusin sekaan. Ja tällaiseksi peunamuusi tuli. Perinteinen muusi. Sitten tehdään se lohikastike. Sehän voi seos. Ja se niin yhdistetään ja laitetaan juusolasta ja sitten uuniin. No, nyt on taas hengana ja hengana. Nyt ruskistetaan toi lohi suikaleet ja lohi jauhen liha niin kuin puolikypsäksi. Ja sitten se laitetaan tehdä sitä. Pannaan se sivuun ja sitten tehdään se pinatti kerma siihen vielä. Ja sitten yhdistetään ne keskenään ja laitetaan uuniin. Tänään valmistettiin lohi, peunososen ruoka. Siihen tarvittiin lohivirsuikaleita ja lohimureketta, sipulia, valkosipulia, pinattia, ruokakermaa ja itse valmistettua peunamuusia. Ensin tehtiin peunamuusi perinteisesti ja sitten ruskistettiin ne lohivirsuikaleet ja se lohimureke. Ja sitten tehtiin se pinattikastike. Siihen tuli ensiksi sipulia, valkosipulia. Ja sitten siihen tuli pinattia, ruokakerma. Se piti keittää kiehuvaksi. Ja sitten alettiin kasamaan sitä. Ensin se pinattisose laitettiin aamaiseksi. Ja sitten tuli ne lohi, muike ja viresuikaret, ne potentiin se pinattiseoksen päälle. Sitten tuli perunamuusi päälle. Ja sitten tuli juusuraste. Tässä on teille uunituore lohi, peunososen ruoka. Oikein perinteinen. Jos kukin haluaa tehdä kananruokkia tai ihan mitä itse haluaa kokkana, tehkää hyviä reseptejä tai mitä teki kukin haluatte kokkana. Ihan vapaasti. Itämaisi tuotteita saa suomalaisia ruokia. Oikein mukavaa ankavaa tammikuuta. Näkemisiin! Nam nam!
Tätä perhekootu Matti Pakmanin parittaja ja juontaja oiva myös J.P. ja Jari. Hyvää viikonloppua ja käykää äänettämättä ennakoja. Itten ensi viikon tunnutaan Vahdelle vaalipäivänä.